Moikka kaikki, ja täällä on Älykäs Pannukka. Tänään mä näytän kaikki mun tarrat. Ja mulla ei välttämättä tuu nyt ihan viikonloppuna sitä musiikkivideoa, koska en kerki tähän. Ja niin sitten mä tein sen tilalle tällaisen videon. Ja laittakaa kommentteihin jotain videoehdotuksia. Mutta nyt mä näytän näitä. Mulla on aika paljon tarroja, mutta ei mitenkään hirveä. Mutta kuitenkin mä nyt näytän. Eli mulla on tällainen. Ja siellä on niitä tarroja. Eli nyt näytän. Ja tässä on tällaisia pehmeitä tarroja. Mä oon käyttänyt näitä aika paljon. Sitten tällaisia imalle-tarroja. Sitten tällaisia toisia imalle-tarroja. Sitten tällaisia tarroja, missä on tommonen pikkunen helmi joissakin keskellä. Sitten kun top-modellista saa näitä, niin sitten tässä on 2 tällaista. Sitten tällaisia koholla olevia tarroja. Sitten lisää koholla olevia tarroja. Sitten nämä on tällaisia heppotarroja. Tässäkin on heppotarroja. Sitten tällainen tarravisko. Näissä ei ole hirveästi tarroja. Ja nämä on pikkasen huonoja nämä jot. Sitten tämmönen. Täälläkin taitaa olla vain 1 tällainen tarra, missä on Hannah Montana. Sitten kyllä täällä on myös 2 tällaista heppotarraa. Sitten tässä on niinku tällaisia sydäntarroja. Ja sitten tähtitarroja. Sitten tällaisia barbitarroja. Lisää barbitarroja. Ja vieläkin barbitarroja. Tässäkin on. Näitä on aika paljon näitä barbitarroja. Sitten tällaisia top-model-tarroja. Nämä loput on niin top-model-tarroja. Ja nyt mä pakkaan nää tähän takaisin ja näytän noin mun muut tarrat. Joo, niin kuin huomasitte, mulla äsken tippui tämä kynttilä. Mutta ei se haittaa, onneksi ei mennyt rikki. Ja nyt tässä on vielä tarroja, eli tällaisia. Ja sitten tässä on kaikenlaisia eläintarroja ja sitten näitä Girl Itistä saatuja tarroja. No niin söpöjä nää kissa- ja koiratarrat.
Mutta tässä oli nämä mun tarrat ja nähdään ensi videossa. Moi moi! Hei, muuten, muistakaa laittaa kommentteihin, mitä videoita haluaisitte, että mä teen. Mutta nyt, moikka!